Joo, eli tässä olisi nyt menossa tämmönen TGP 600 Bladein hihnan vaihto tai uusiminen. Vanhamalla repinyt jo helvettiin ja nyt tarvis pistää uusi. En ostanut alkuperäistä, ostin tämmösen Ultimax. Joku pitäisi olla näistä tarvikehinoista paras. 3 vuoden takuu. On joku vitun Kevlar vahvistettu. Siitä tiedä sit onko, mutta katsotaan millainen tämä sujuu. Voi olla, että kirosanoja tulee, mutta ja niitä maailmaan mahtuu. Eli se on nyt parilla ruuvilla. Mä pistin ton heppiin, ettei se nyt sadekelillä tai millään muulla kelillä rottaa suurempia sinne mene sinne variaattorikoteloon. Sitten tarvitsisi tommonen saatana jatko löytää taskusta tohon, että ylettyy. Hyvä jatko, jos ei oma riitä. Kuuluu vanha sanonta. No väärä koneekin nopea, mutta eiköhän se nyt saatana tällä auki saada. Helvetin hyvä magneetti tuossa Ironsidein päässä. Ei meinaa ruuvi lähtee. Noin. Ottelu varovasti vittuun, että tiiviste jää sieltä. Täällä pitää tiivistäminen paikallaan. Vittu mulle mitään tiivistemassa olisi saanut vähän sitä. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Eli toi pitäisi nyt varmaan sitten ainakin täällä löystää, mutta ei, onko se on siinä tuossa ruuvireijät, että saa lautasi erilleen. Mutta ei mulla on vittu 2.7 pitkä hylsy, eihän tällä mitään iloa tossa. Voi vittu. No, täytyy miettiä millä se saadaan auki. Tuo variaattori. Kumpis päin siinä on jenkat? Siinä on ihan oikean käden jenkat. Todennäköisesti uusi ei mene sinne ihan pujottamalla, vaan se olisi liian helppoa ja liian hienoa. Ei se saatana sitä saa poliisikaan sinne. Se täytyy jollain tavalla toi variaattori saada tosta nyt helvettiin. Siellä näkyy vähän naruukin vielä. Herkistä. Herkki. Vähän ohi. Ei se jumalauta tästä nähdä tältä työkalusta. Se vittu miksi mä ottan sitä pulttipössyä pois, saatana. Ottaisi tuo kameran niin jos saatana vain.
kaatu tossa sieltä. Onko se vittu vähän niinku jo lähtemässä vai näenkö mä omiani? Noin. Se lähti jo vähän auki. Eihän se olisi piukassa, saatana. Kyllä uskon puutettu, saatana. Mut ei tässä mitään. Se on siinä se. Sitten me otetaan variaattori sieltä pois. Näköjään toi holkkikin. Miksi se joku prikka? Näin. Olisiko toi sit syytä putsata? No ei sehän oikeastaan mitään paskaa. Niin. Kumit putoo yksitellen pois tai noin. Se on hyvä siinä. Ja tonne. Osa asuu. Menee vähän huonosti käteen, kun on saatana ihan hikiset nihkeet kädet. Jos nyt sais ne jotenkin menemään. No, se jotenkin. Kohta se saatana repenaa vähän huononpalautus. Oranssit on paremmat ja paksummat. Satana, mutta ei oo käteen vetäminäkään näin vaikeet ollut vähän aikaa. Sitä nyt vielä toinen nikkapussi huulee ennen kuin kädet on taas jossain satana marakatin paska. Yhteistyössä Velo Frosti Mint. Hän on nyt siellä sitten. Sitten me kokeillaan. Tai miten kokeillaan, kun laitetaan toi saatana ton takaisin. Vittu se ruuvilukite jäi nyt ton. Ruuvilukite täytyy vielä hakea, se on tuossa saatana repu. Tää nyt ei oo mitään kovinta setti, tää Loctite 243, niin se jää sit hiukan vielä. Saa seuraavakin seppä se auki sitten. Toivottavasti sen on minä. Vittu kun toi näyttää nyt kovin, eikö se vähän pidä syvemmältä tuolla? No tuolla se nyt saatana on ollut, niin kyllä se... Meina tässä ei oo nyt vittu pelivaraa sit yhtä, se on nyt niinku... Tässä montaa kierrosta ollut jenkaa näkyvissä, siinä on ne vanhat
merkit varmaan jossain. Tuossa vittu onpas himmeellä. Tussilla Taiwanin pojat laittanut. Vittu, tuossa sitten varmaan. Tuo pitäisi nyt vittu tyhjänäs pyöriä. Lähtee tää huitulla hölvettä, jos mä yleensä käymään. Se mä ymmärrän, kun vauhti tulee, niin tää nousee ylös ja toivon ihme vittu, kun toi ihan tos vitu huulia. Kun en oo ikänä ennen vaihtanut fremmiä mönkiään. Mä pistän se käymään, katsotaan mihin suuntaan se saatana paska lähtee. Tässä on kauhean kauas pitäisi lähteä. Jarrua päällä. Piti jo vaihde täällä, onko vapaalla? Olikin vapaalla. Eli kamerakin kaatu. Vittu. Mitä sä siinä vittu piipität? Joo.
Kauheasti, että lenti jättää saatana silppuun. Ei se nyt kauheasti sitä enää pitäisi kyllä olla. Jäänyt palasi. Tuommoista vitun narun. No hyvä on, jos kaikki tietysti sieltä pois saadaan. No, eikä siinä. Tänne vielä kattoo, että se on kiines kunnolla ja. Mutta kamera on vähän pieni, kanssa sitä hiukan. Se oli momentti saatana siihen. Vittu tämmöstä jakoavaimen, koska ei saa ikään tehdä mitään muuta kuin saatana sorvata. Niin tuolla saatana. Mitä silppuu? Siellä sitä silppua voi olla tuon jäähdytyskanavassa. Onkin vähän. Tämäkin on saatana tyhjä tietysti. Mulla täytyy ottaa lampu autosta. Mä sitä vittu millään tehokkaan puhtaasti. Näytökset ottaa tää jäähdytysletku tuolta pois. Vittu mulla olis koton sen saatana spittevehjä, niin on itse ronkittu. On se aika paljon sitä tavaraa. Minä täytyy sieltä pois saada vittu. Mulla täällä edes hitsauspuikkoja vai onko? No vittu nekin laskettiin. Tuo vittu vaikka rautalankana aina vielä voi saada sit kaivettua.
jollain saa. Ei vittu, sitä on tuolla kuis saatana syvä kuin. Se haittaa kyllä vähän, että tämä jäähdytys sit saatana, jos se on oikein helvetistä varaa. Eikä se varmaan muuta ihan tarkoituksenmukaista. Sinne kerätä mitään sen suurempia aarteita. Missä vituus se koukkuu? Tässä on. On vähän turha saatana ohkastaa mun lankan. Mitään vitu rautalankaa tää paksumpaa ainakaan. Sen siitä poja ja tytö. Pikkuhiljaa, pikku. On sitä vittu siellä ollutkin. Ottalamppu on kyllä hyvä, mutta ei se saatana tonne näitä. Siitä on kyllä itsekin nähdä jotain. Yksi pala siinä näkyy vielä. Tässä on yksi palanen vielä, mutta tää on niin vitu uhkana tää mun naru, että sitä on aika huono käsitellä. Olisiko sen tehty tuolla kahvasi? Kahva. Se sitten ihan pyöris kädessä. Siihen saatana kulman tai jää. Tuli. Nyt olis puhudas. Horas. Tee vielä joku saatana. Joku. Kato, vittu nyt tulee varmaan hyvä kontentti. Kauhean satana molopä siinä. Jos se oli liian lyhyt, kun tuossa on toi kahva. Se on tämmöstä, kun putkimies ruppee tekemään tämmösiä miesten töitä, niin eihän tästä tule hevon vittuakaan. Ei oo kunnon vehkeitä eikä oo mitään muutakaan. Helvetimoinen arsenaali kirosana. Aika yksitoikkoisenenkin. Toistuu samat vitut ja saatana. Tuli. Ei oo kalastusharrastus ihan hukkaan mennyt.
Näin hyvin sieltä saa. Mahtuuko tuohon kulmantaan jää yksi palanen? Tehdään tänne kulmantaa työkalu. Joo, sieltä hän tuli saatana. Sit vittuu sieltä kaikki saatana kansikin omaiset on nähnyt ja puolet saatanan kyläjistäkin. Semmonen se on. Nää pojat hienoja vehkejä. 4500 kesti. Ei se ihan... Ei se ihan niinku... Noin. Hän meni sinne. Sitten me otetaan tosta vähän kalutyötä, eli työkalua. Missä vittu se tuossa on? 8. Mä käyn kyllä testiajon vetämässä ennen kuin vedän sitä suuremminkin. Pari ruuvia. Samakainen nyt kaikki on vetää sitä. Tuossa näkyy kuin hyvä on ironside magneetti, satana. No on nyt kaikki sama metsässä, ettei oo mitään arpomista, että kuka menee mihinkin. Sää se vittu tarvitsee. Kun näitä 3 ylimääräistä, sit ihmet, että puuttuuko jostain reikästä. Siinä mitä ihmetä, niin ylimääräistä heitetään saatan roskakseen. Yksi vielä pidäis on. Pidäis, vittu. Tervetuloa Raumaan. Tai Eurajoella oli itse asiassa nyt. Mistä nyt hullun tavalla tarvitse kilistää. Sitten on tää. Tää alkaa rälli, niin sit voi käyttää pienet koepajot. Ja sehän menee tietysti kun isä äitiin. Tappelemalla ja helvetin väljästä. Olisiko se nyt vittu meidän täytyykö takapuolelta ensin? Ole hyvä ja mene. Pitäis mennä vihitty. Sitä nyt sinne ketä saatana on. VD-paskaa. Sähän auttaa. Niin kaadumme kamerakin. Vittu, reikäkin on niinku äitin ihan kuiva. Jumala. Kyllä se siitä pois otin, kai se sinne vittu täytyy mennä. No nyt Taiwanin tehtaalla on ollut pojilla vähän tiukat toleranssi, jos se saatana voinut vähän ehkä väljemmänkin reijän porattaa.
tähän. Tää on 14 millin kanta. Oho, hyvä saatana. No mene! Mikä vittu? Pyörinyt saatana edes oikein päin. Hajosko mun saatana koneessa suunnanvaihto? Hajos näköjään. No, tämmöstä se on. Se hajos varmaan tuossa saatanan kapinasko. Vittu. Onko vanha konekaan vielä? Olis tässä vähän voinut isompi vapareikä tosiaan olla tässä. Jarrupolkimen jousi, vaikkei mulla takajarru olekaan käytössä, niin kyllä se silti on hyvä laittaa. Olisiko sitä nyt sitten kokeilemassa toimiiko se? Kai se hyvä olisi. Kaikki työkalut tietysti jätetään alle ja kamera. Kamera siirretään ainakin loitommalle. On vaikka pausa laittaa tänne. Katsotaan sitä uudestaan. Pärähtää poikki saatana saman tien.